Morjesta vaan, Nallu täällä uuden videon parissa. Tänäpäin katsellaan vähän siirtouutisia ja pääasiassa jääkiekon puolelta, koska siellä alkoi nytten 2 päivää sitten vapaiden agenttien siirtoaika, eli seurat pysty alkaa tekemään sopimuksia vapaiden pelaajien kanssa, ja siellä on tapahtunut paljon mielenkiintoisia signeerauksia ja pelaajavaihtojakin jonkin verran, joten käydään niitä tänään lävitse ja sitten katsellaan täältä kai vähän jotain futissiirtoja. Mä en ihan kaikkea muista, että mitä on edes tapahtunut, mutta ei siellä ihan hirveästi ainakaan mitään niin kuin jättimäisiä ole, mutta tosiaan vapaat markkinat avautui 2 päivää sitten ja sen myötä on tullut paljon mielenkiintoisia juttuja ja vielä on niin muutamia pelaajia niin kuin kenen luulisi vielä löytävän itselleen osoitteen NHL:stä, mutta sitten tiedätte, koska niille niitä soppareita oikein tulee. Mutta tästä näin, mennään varmaan tuonne niin käänteisessä, tai siis mennään täältä perältä niin ylöspäin, eli ensimmäisenä Andre Burakovski kaupattiin Coloradoon, ja tämä sivu päivittyy itsekseen, niin tämä tekee sitten tämmöisiä hyppyjä. Joo. Tämä on tosiaan jatkoajan sivulta, jos haluatte mennä ottaa haltuun, niin suosittelen kyllä. Ei ole maksettu mainos tai mitään, mutta käytän jatkoajan sivuja kyllä todella paljon. Täältä löytyy todella hyvin just jääkiekkoon liittyvää juttua. Mutta Burakovski tosiaan Coloradoon, en nyt ihan tarkkaan muista, että mitä Washingtoni sai tässä vaihdossa, mutta ei ne mitään kovin ihmeellistä vastineeksi saanut. Mutta joo, Burakovski siirtyy sinne ihan hyvä kolmos ketjun pelaaja Coloradolle, ne tartteekin syvyyttä tuonne hyökkäyspäähän. Sitten yksi isompi vaihto, jossa Arizona luopui Josephista ja Galchenyukista, ne lähti Pittsburghiin ja Pittsburghista sitten lähti Arizonan Phil Kessel. Yksi isoimmista siirroista, mitä on nyt toistaiseksi tapahtunut, varmaan kyllä oikeasti niin kuin isoinkin, että Pittsburghi. En tiedä, minkä takia ne pisti Kesselin menemään. En, niin kuin, en näe siinä mitään järkeä. Galchenyuk on niin kuin hyvä sentteri, mutta Pittsburgh ei kyllä senttereitä niin kuin totta puheen hirveästi tarvitse. Löytyy jo Crosby ja Malkin. Niin mun mielestä Pittsburghin ei niin ollut järkeä tätä siirtoa tehdä, mutta se tapahtui ja Arizona saa nyt ihan pirun kovan laitahyökkään itselleen. Että Arizonallahan on niin kuin nykyinenkin joukkue, se on aika nuori joukkue, siellä on myös kokeneita pelaajia jonkin verran, mutta aika monta nuorta lupaavaa pelaajaa, niin Kessel varmasti pystyy niin kuin auttamaan niidenkin kehitystä ja näin poispäin, mutta en sitten tiedä, että kenet Arizona hankkii niin kuin uudeksi ykkössentteriksi vai hankkiiko ne ketään. En tiedä, se nähdään sitten, mutta Arizonalle iso kaappaus tosta noin. Sitten, nämä on vielä nämä on kaikki tapahtunut ennen kuin toi vapaat markkinat aukes. Scott Darling meni Carolinasta Floridaan. Tämä taisi olla tämä yksi kauppa. Reimer meni Carolinaan ja Darling meni Floridaan, mutta Florida osti Darlingin sopparin pois, eli pisti sen pois omilta listoiltaan, ja Reimer nyt sitten jää kakkosveskaksi tonne Carolinaan. Katsotaan kohta, senkin nimen pitäisi olla täällä kukaan Carolinan ykkösveska ensi kaudella, mutta joo, ei tässä ole mitään kummempaa. Florida sai tilaa palkkakattoon, kun ne osti tuon sopimuksen pois ja näin poispäin. Mutta tästä lähtee sitten eteenpäin niin näitä vapaita agentteja liikkumaan. Eli 1 vuoden jatkosoppari Korpisalolle. Varmaan jatkaa edelleen niin kuin varamaalivahtina siellä, mutta siellä on myös toi Keith Kincaid. Kincaid lähti pois. Joo, ei mitään. Korpisalo varmaan toinen kakkosveskana Kolumbuksella, mutta Kolumbus ei mun mielestä vielä ole hankkinut uutta ykkösveskaa, niin sitten tiedä, että kuka sinne tulee. Ehkä se voi olla Cam Wardi, en tiedä. Markus Granlundi, toinen suomalainen, siirtyy Edmontoniin, 1 vuoden sopimus jälleen kerran. Oilers saa siitä itselleen hyvän kolmos- tai nelosketjun sentterin, pystyy pelaamaan alivoimalla ja näin poispäin, ei mitään sen kummempaa. Jimmy Vesey siirtyy Buffaloon, tää oli aika mielenkiintoinen siirto. Mun muistaakseni Vesey on kuitenkin, niin kun voidaan tästä ottaa sen pelaajasivu auki, niin no on se jo 26-vuotias, mutta eikä tästä näy sen tehoja viime kaudelta, mutta ymmärtääkseni kuitenkin ihan hyvä pelaaja, niin no ei siinä. Buffalo saa
ihan hyvän laiturin siitä itselleen, mutta ei nyt ihan ykkösketjun kamaa kuitenkaan, että sinne löytyy sitten heittää Skinnerit ja muut. Kincaid tosiaan menee Montrealiin, sinne niin varaveskaksi Carey Pricein taakse, ei mitään sen kummempaa. Patrick Nemeth siirtyy Detroittiin. Detroit on tehnyt kyllä hyviä hankintoja, näyttää todella hyvältä niiden kannalta, ei nyt vieläkään niin kuin lähelläkään, että voisi niin kuin ajatella mitään Stanley Cupia. Enkä usko, että pudotuspelejäkään, koska tuo Detroitin divisioonassa on niin monta muutakin kovaa joukkuetta, että en vielä usko Detroitin pudotuspelimahdollisuuksiin, mutta pikkuhiljaa se joukkue vahvistuu ja menevät eteenpäin. Jordy Benn siirtyy Vancouverin. Vancouverille ihan hyvä vahvistus. Benn on tuommoinen hyvä puolustava puolustaja niin sanotusti. Tekee omat hommat hyvin alakerrassa. Pisteitä se nyt ei ihan hirveästi tau. Ei ole mikään Erik Karlssoni, mutta ihan hyvä lisäys puolustukseen. Florida hankki Bostonissa Noel Acciarin. Acciari pelasi ihan hyvän kauden Bostonissa. Tämä on sentteri. Varmaan menee kolmosketjun sentteriksi Barkovi ja Trotsikin taakse. Ihan hyvä vahvistus. Brandon Tanev menee Pittsburghiin Winnipegistä. Todella iso palkka ja todella niin kuin pitkä sopimus. Et 6 vuoden soppari ja 3,5 miljoonaa. Tämä on kuitenkin niin kuin nelosketjun pelaaja, niin aika kova palkka. En tiedä, minkä takia Pittsburgh tuollaista maksaa sille, mutta ei siinä. Ei ole mun päänvaiva. Garnet Hathaway meni Washingtoniin, Kälkäristä. Tästä pelästä mä en paljon mitään tiedäkään, en oikeastaan yhtään mitään, jotenka mä en osaa siitä sanoa sen enempää. Sivut hyppii edes takaisin, mutta mennään eteenpäin. Sitten yksi kauppa, mikä tapahtui Ottawan ja Toronton välillä. Cody Ceci matkaa Ben Harperin kanssa Torontoon ja sitten Nikita Chaichev ja Connor Brown matkaa Torontosta Ottawaan. Tämä nyt oli oikeastaan vaan niin kuin Toronto sai Chaichevin sopimuksen pois, saa siitä itselleen tilaa palkkakattoon, koska niillä on edelleen yksi aika iso kala, jolle pitäisi saada sopimus aikaiseksi. Ja sitten Ceci hirtyy Torontoon, se on ihan hyvä. Sanoisin, että kyllä se menee kolmos pakkipari, sanoisin, Torontossa. Tai no ei tiedä, jos ne ei saa hankittua siihen vielä ylemmäksi yhtä parempaa oikean käden pakkia, niin sit se joutuu ehkä pelaan kakkospakkiparina, mutta ihan ok pakki. Ei, niin kuin, ei mitään sen kummempaa. En tiedä kumpi on parempi, Chaichev vai Ceci. Ryan Hartman Minnesota. Tää on taas tämmönen kolmos-nelosketju hyvä grinderi. Tekee ihan hyvin jobia. Sitten on niin Minnesota hankki myös Matt Zuccarellon. Yksi isoimmista vapaista agenteista. Tänä kesänä meni aika nopeasti, niin kuin muutkin noi isot kaverukset. 6 miljoonaa ja 5 vuotta on sopimus. Aika hyvä sopimus. Sanoisin, että Zuccarello auttaa kyllä Minnesotaa todella paljon, mutta en tiedä, mahtaako vielä Minnesotalla riittää pudotuspeleihin. En tiedä yhtään. Paha sano. Jos sieltä nyt tulee vielä jotain lisähankintoja, niin ehkä ne mahdollisuudet sitten parantuu. San Jose teki Timo Meierin kanssa jatkosopimuksen, iso jatkosoppari, todella hyvä homma, 4 vuotta ja 6 miljoonaa. Hyvä kiinnitys, Meier on kuitenkin niin kuin edelleen aika nuori, hyvä laitahyökkääjä ja varmasti niin kuin jos San Jose saa pidettyä vaan kiinni, niin yksi tällainen franchise-pelaaja voi olla. Jason Spezza Dallasista Torontoon, todella pieni palkka, Spezzankin uran parhaat vuodet on kyllä jo takana päin, mutta pystyy edelleen olemaan tuollainen kolmos-nelosketjun sentteri. Columbus kiinnitti Ryan Murrayn, ihan hyvä puolustaja, niin hyvä, että ne sai kiinnitettyä sen, koska Columbuksella aika monta isoa menetystä. Ryan Carpenter siirtyy Vegasista Chicagoon. Jälleen kerran kolmos-nelosketjun sentteri, ei mitään sen kummempaa. Sitten yksi isoimmista vapaista agenteista, Artem Panarin. Sitä huuhuttiin aika monenkin paikkaan, mutta sitten tuossa, kun toi niin toi ensimmäinen päivä heinäkuuta lähestyi, niin alkoi näyttää varmemmalta, että se Rangersiin menee, ja niinhän se meneekin, mutta ihan uskomaton sopimus. Ihan älytön tienesti sillä, että 7 vuoden sopimus, 11,6 milliä per vuosi. Ja otetaan yksi semmoinen vertaus, jota mä oon käyttänyt jo parinkin otteeseen, niin Connor McDavid, 12,5 miljoonaa per kausi, Panarin saa 11,6.
Et Panarinhan on niin kuin yksi liigan parhaita laitahyökkääjiä, ei siinä, mutta toi on vähän liian iso summa mun mielestä. Se on mun mielipide. Mun mielestä ei ole noin arvokas kuitenkaan. Mutta sitten taas, tää on tämmönen juttu, kun on nämä vapaat agentit, kun kuka tahansa voi pistää niille sopimuksia ja pelaajasi itse päättää, niin yleensä näistä pelaajista täytyykin pistää lisää tuo niin rahaa pöytään, että sen saa hankittua. Niin se vaan yleensä menee, mutta siinä Kolumbukselle ensimmäinen aika iso menetys ja sitten vielä tänne ensimmäiselle sivulle. Ja saadaan vähän lisää suomalaisväriä. Valtteri Filppula siirtyy takaisin Detroittiin, jossa se voitti 2008 Stanley Cupin. Ihan hyvä hankinta Detroitilta. Filppula voi ehkä tuon nykyiseen Detroitin jengi mennä vaikka kakkosketjun sentteriksi Dylan Larkinin taakse. Aika näyttää, että miten se, mikä hänen peli vaikka sitten on, mutta 2 vuoden soppari, 3 miljoonaa, ei paha. Matt Duchene, taas yksi aika iso kala, ja jälleen Kolumbuksesta lähtee Nashvilleen. Ja Nashville saa siitä itselleen hyvän... kyllä tää on varmaan kakkosketjun sentteri. Kyllä mä uskon, että Ryan Johansson pysyy ykkösketjussa. Joo, luulisi ainakin. Mutta Duchene on kuitenkin ihan piro hyvä sentteri. Teki hyvät pisteet viime kaudella Kolumbuksessa ja oli pudotuspeleissä todella hyvä niille. Joten todella hyvä hankinta Nashvillelle ja varmaan kans iso apu, että Nashville saa sitä niitten ylivoimansa korjattua ensi kaudessa, koska siihen se niitten kausi oikeastaan kaatuki tänä vuonna. No, ei nyt ihan täysin, mutta se oli aika iso osasyy siinä kuitenkin. Richard Panik siirtyy Washingtoniin. Washington saa siitä itselleen hyvän kolmosketjun laitahyökkääjän. Vancouver hankitaan suuren puolustajan. Tyler Myers, iso soppari, 5 vuotta ja 6 miljoonaa. Hyvä hankinta Vancouverille, ei siinä. Todella hyvä, niin kuin varmaan Vancouverin ykköspakki tulee olemaan muutaman vuoden ajan. Kokenut konkari Ron Hainsi Torontosta Ottavaan. Joo, Ottava vahvisti vähän puolustustaan, ei sen kummempaa. Uusi suomalaissiirto Joonas Donskoi Sanjosta Coloradoon. Coloradolle todella hyvä hankinta toi Donskoi. Donskoi pystyy olemaan kakkosketjun laitahyökkääjä, mutta ehkä tulee pelaan kolmosessa. En ihan varma ole. Sekin nähdään sitten. Näitä on hankala spekuloida vielä, kun ei ole vieläkään niin kuin kaikki joukkueet saanut kokoomuksia niin kuin, tai pelaajiaan kasaan. Että sain jo sielläkin vielä 2 semmoista vapaata agenttia, kenet ne saattaa hankkia. Että siellä on Marlowe ja Tortoni, kenelle vielä voisi tehdä sopparit, saa nähdä. Kyllä mä uskon, että ne molemmat tulee takaisin Sanjoseen. Sanjoseen luopui sitten taas Gustav Nyquistista, menee Kolumbukseen. Kolumbus sai vähän paikattua noita menetyksiä. Ihan hyvä hankinta. Nyquist on kuitenkin niin kuin hyvä hyökkääjä, hyvä top 6 hyökkääjä, joten joo, ei se nyt ihan Panarinia paikkaa, mutta on se jotain. Corey Perry, Anaheimihan osti tuon niin sen sopparin pois, mutta Dallas nyt sitten nappasi sen 1 vuoden sopimukseen 1,5 miljoonaa. Tuntuu, että Perinkin uran parhaat vuodet on jo takana päin, mutta ei sitä tiedä, jos vaikka homma lähtee taas rullaamaan tosta. Se nähdään sitten. Dallas on muutenkin ihan hyviä hankintoja. Cam Talbot menee Calgaryin, ei mitään sen kummempaa. Calgarysta sitten taas Mike Smith menee Edmontoni, jotenka nyt Edmonton saa sitten Koskinen ja Smith. Ihan hyvä kaksikko. Joe Pavelski, yksi iso kala. Sanjosesta Dallasiin. Pavelski pelannut koko uransa toistaiseksi Sanjosessa 13 vuotta, mutta nyt siirtyy sitten Dallasiin. Ja tää oli kai toinen palkkakatto, mikä niinku vähän pakotti Sanjosen luopumaan tosta. Että se oli sama Donskoistakin jouduttiin luopumaan ja no, Erik Karlssoni, se oli niin iso kiinnitys, että ei vaan voinut ihan kaikkea pitää, joten Pavelski joutui lähtemään. Varmasti tulee olemaan Dallasille hyvä pelaaja, menee varmaan siihen kakkosketjuun Seguanin taakse. Roope Hintz joutuu varmaan edelleen kolmosketjussa pyörimään. Sitten varmaan isoin nimi, no ehkä Panarinin jälkeen, mutta Sergei Bobrovski. Columbus menetti nyt sitten niin kuin yhden NHL:n parasta maalivahdistakin ja se menee Floridaan. Mä oon todella tyytyväinen tohon, koska Florida on Barkovin takia yksi mun suosikkijoukkueista NHL:ssä, niin todella hyvä hankinta, koska Floridan maalivahti Roberto Luongohan jää eläkkeelle. Yksi legendaarinen ura päättyy siinäkin. Se taitaa olla niin kuin
NHL-historiassa kolmanneksi eniten voittoja maalivahdilla. Että hienon uran Lou pelasi nyt sitten Bobrovski tilalle. Ei mikään huono tonin upgrade maalin suulle. Tulee varmasti olemaan iso apu Floridalle, jos meinaa pudotuspeleihin pyrkiä. Ja Washingtonista vielä Brett Connolly, hyvä laitohyökkääjä Floridalle. Saataas lisää sitä syvyyttä tonne. Wayne Simmonds Nashvillestä New Jerseyhin. Yhden vuoden sopimus, 5 miljoonaa. Tää on nyt... Simmondsilla ei oikein lähtenyt kulkeen tuo homma Nashvillessä vielä, niin sen takia varmaan Devilska ei halunnut ihan mitään kauhean pitkää sopimusta tarjota, mutta toivottavasti sekin saa tuo, niin pelattua hyvän kauden tuolla New Jerseyssä. New Jersey on kyllä ollut aika aktiivinen. Tässä ei tuo niin näkynyt, koska siitä on jonkin verran aikaa, mutta Devils hän niin ensin varaustilaisuudessa Jack Hughesin ykkösvarauksena. Vähän myöhemmin hankki P.K. Subanin, yksi parhaista puolustajista. No, ehkä viime kausi ei ollut mikään paras, mutta Subban on kuitenkin ihan eliittitaso NHL:ssä. Ja sitten vielä tämä Wayne Simmonds tähän päälle, niin Devils on ainakin ollut aktiivinen. Se on ihan hyvä niille. Anton Strålman siirtyy Tampa Baysta Floridaan. Ihan hyvä hankinta Floridalle. Menee varmaan tuon niin kakkospakkipariin. Kyllä mä uskon, että Jandl ja Ekblad on edelleen niin kuin ykköspakkipari, mutta todella hyvä hankinta jälleen kerran Floridalle. Ne on käyttänyt rahansa todella hyvin tänä kesänä ja ehkä vielä on lisää tulossa, mutta jälleen kerran todella hyvä hankinta. Belmer menee Coloradoon. Jälleen kerran tommonen hyvä syvyyspelaaja. Sekera. Viime kausi meni vähän pipariksi, oli vähän loukkaantumista, mutta nyt saa Dallasissa mahdollisuuden kääntää uran niin sanotusti ylöspäin, mutta edelleen voi niin kuin olla todella hyvä niin kuin top 4 pakki ihan ehdottomasti. Totta kai Dallasissa on tuo puolustuksessa vähän tunkua, sieltä löytyy semmoiset Heiskan ja Klingberg ja Lindell muun muassa. McElhinney menee Carolinasta Tampa Bayhin. Tampa Bay hankki siitä itselleen uuden kakkosveskan tai kolmosveskan. Siellä on se Louis Domingue edelleen. En tiedä, miten sen kanssa sitten käy. Anders Lee näytti, että lähtee pois Islandersista, mutta tekikin sitten 7 vuoden jatkosopimuksia, 7 miljoonaa. Hyvä, että Islanders sai pidettyä siitä edes kiinni, koska ei ne muuten saanut paljon liikkeitä tehtyä tuolla siirtomarkkinoilla, mutta hyvä kiinnitys, todella hyvä hyökkääjä. Robin Lehner, todella hyvä kausi Islandersissa takana, siirtyy Chicagoon. Tämä on yksi kummallisimmista siirroista ainakin mun mielestä, koska se on niin kuin tuolla sitten taas kuitenkin kakkosveskana ja mä uskon kyllä, että oli varmaan niin kuin muutamakin joukkue NHL:ssä, mikä olisi voinut ottaa Lehnerin ykkösveskaksi, mutta ainakin Chicagolla on nyt sitten ihan pirun kova maalivahtikaksikko, jos ja kun Corey Crawford pysyy pelikunnassa, koska sekin on ollut yksi kysymysmerkki viime aikoina. Mutta hyvä hankinta Chicagolle, toki vain yhden vuoden sopimus, mutta saa nähdä, että miten Chicagon ensi kausi sujuu. Varlamovi sitten taas, Islanders teki vähän paikkausta Lehnerin tilalle ja hankki Varlamovin. Kyllä Varlamovinkin taso on laskenut, ei se ole enää niin hyvä, mitä se oli joku muutama vuosi sitten vielä, mutta ehkä se pystyy edelleen jobin tekemään. Colorado teki on jatkosopimuksen Colin Wilsonin kanssa, ihan hyvä kiinnitys. Ja sitten jälleen kerran yksi iso vaihtokauppa, viimeisimmät uutiset toistaiseksi. Tyson Barry ja Kerfoot lähtee Torontoon, ja Torontosta sitten Nazem Kadri ja pari varausvuoroa menee Coloradoon. Kyllä mä sanoisin, että Colorado hävisi tämän kaupan, koska Barry on kuitenkin niin pirun hyvä puolustaja, ja no, Torontolle todella tärkeä lisäys, että ne sai Barryn, mutta en mä oikein tykkää tuosta Coloradon kannalta. Barrystä luopuminen on vähän liian kova menetys mun mielestä. No, aika näyttää, miten Kadri sitten pärjää tuolla joukkueensa. Mutta siinä oli toistaiseksi niin kuin nämä isoimmat vapaiden agenttien jutut. Toki täällä on ollut Sebastian Ahollakin juttua menossa. Montreal Canadiens teki sopimustarjouksen Aholle. Ja tämä nyt toimii vähän eri lailla kuin Ahokin tulee tulokassopimuksesta, eli sen viimeisin sopimus oli tulokassopimus, niin Carolinalla on niin edelleen sen oikeudet, jotenka joukkueet ei voi tosta vaan ottaa Ahoa. Kanadiens teki tarjouksen ja Carolinan piti sitten vastata siihen tarjoukseen, ja Carolina sanoi, että ne aikoo siihen vastata, jotenka Aho jää Carolinaan 5 vuoden sopimus ja 8,4 miljoonaa per kausi, jotenka ihan hyvä soppari Aholle.
Mutta vielä siellä on isoja nimiä jäljellä. Mikko Rantanen, Laine, Mitch Marner, Jake Gardiner, Marlowe, Tortoni, Cam Wardi. Et vielä siellä on isoja nimiä, kenelle pitäisi sopimuksia rustailla. Ja totta kai jälleen niin Marner, Rantanen ja Laine on kaikki sellaisia, kenen oikeudet on edelleen niiden niin kuin tulokasjoukkueilla, jotenka niitä ei voi muut joukkueet tosta vaan ottaa. Mutta paljon on ollut mielenkiintoisia siirtoja ja pelaajasopimuksia, ja tästä videosta tulee varmasti ihan uskomattoman pitkä, jos mä rupean näitäkin käymään hirveämmin läpi, jotenka mä nyt koitan nopeasti vilastaa täältä lävitse, että mitä kaikkea niin kuin isoja on tapahtunut. Tossa on ainakin ensimmäinen iso siirto, Tanguy Ndombele, 60 miljoonaa Spurs maksoi siitä. Todella hyvä hankinta Spursin keskikentälle, ja vihdoin viimein tämä Spursin niin pelaajasiirto tapahtui niidenkin osalta, koska ne on vähän tunnettuja siitä, että niitä ei hirveästi tapahdu. Pablo Sarabia siirtyy PSG:hen 18 miljoonaa. Mun mielestä se on aika pirumoinen ryöstö PSG:ltä. Sevilla nyt kyllä joutui luopumaan siitä vähän liian halvaa. Toi taisi olla sen release clause, mikä oli sen sopparissa. Mutta aika hyvä hankinta. Saa nähdä, että miten sitten pystyykö niin kuin samanlaisiin otteisiin Ranskassa. Mitäs muuta täällä sitten onkaan? No ainakin yksi vapaa-agentti, Adrien Rabiot, siirtyy PSG:stä Juventukseen. Juventus on kyllä tuon vapaiden pelaajien allekirjoittamisen mestari. Ne pystyy aina tekemään niitä hankintoja. Ihan tosta vaan. Siellä se onkin, Rabiot siirtyy tonne. Ja onko näin, että Filipe Luis lähtee Atletikosta? Okei. No sillä ei vissiin sopimusta niin kuin ole. Ja ehkä ne sitten enää tee sen kanssa hopparia. Mutta Atletikohan luopuu myös Lucas Hernandezista. Se menee Bayern Müncheniin. En mä tiedä. Mä en yhtään tiedä, mikä ton Luisin tilanne on. Saa nähdä. Gelson Martins teki pysyvän siirron Monakoon. Ei siinä. oli kyllä hieno se Martinsin Once to Watch SPC FIFAn alussa. Joo. Mateo Kovacic Real Madridista Chelseahin. En tiedä, miten tämä on tapahtunut, koska Chelseallähän on toi transferbänni, mutta jotenkin ne on pystynyt Kovacicille tekemään sopparin. Sehän oli nyt lainalla viime kauden Chelseassa ja nyt sitten jää sinne pysyvästi. Denis Suarez lähtee Barcelonasta Celta de Vigoon. En mä tiedä. Ei Denis vaan ollut saamassa Barcelonassa peliaikaa. Ei vaan oikeesti, ei sillä riitä. Kun katsoo, ketä meillä on muitakin pelaajia keskikentällä ja De Jongi saapuu, niin ihan hyvä, että se vaan lähtee pois. Se menee hukkaan tuolla Barcelonassa totta puhuen. Manolas Roomasta Napoliin. Ensi FIFassa sitten Manolas ja Koulibaly. Siinä on melkoinen vahva linkki niiden välillä. Kaksi ihan pirun hyvää topparia. Mitäs vielä? Koitetaan nyt vetää tämän nopeasti tästä pakettiin. Mulla ei nyt yhtään niin kuin tuu mieleen. Aivan, tässä on aika pirun iso. Van Bissaka siirtyy Manuun. Tätä on pitkä niin kuin huhuttu, että tämä tapahtuu. Ja nyt se tapahtuu 55 miljoonaa RB:stä. Mutta kyllähän Manu puolustusta tarviikin, että ihan ymmärrettävä siirto. Ja Manuhan teki kans jatkosopimuksen Rashfordin kanssa, jotenka siellä on pistynyt Ule rahaa menemään ihan niin kuin pitääkin. Vielä tää yksi sivu tästä. En mä varmaan millään saa niin kuin käytyä kaikkea, koska mä en edes muista, mitä kaikkea on tapahtunut, mutta huhut jatkuu, että Neymar tulee Barcelonaan ja Griezmann myös, mutta saan nähdä, että miten sitten käy. En mä rupea tässä nyt spekuloimaan sen kummemmin mitään, mutta nyt pitkästä aikaa vähän tämmönen urheilupainotteisempi video. Käytiin vähän lävitse, että mitä kaikkea siirtoja on tapahtunut pääasiassa tuolla NHL:n puolella, koska siellä on ollut hullut päivät viimeisen parin päivän aikana, mutta ei siinä. Me nähdään huomenna Futis-promon parissa. Sois, morjes!